Nyt potas yhdessä laulaa. Nyt vielä voi rukoilla. Siihen se on. Olisiko täällä jotakin musiikkia tällaista? Mennään semmoinen rinkiin tähän näin. Niin, rinkiin pitää mennä, että näin kato kaikkeen. Onnea. Onnea meille. Hyvä peli. Tuomaria tietysti. Onnea. Anna säästä. Onnea heille. Tasapuolisesti. Tuomari, rahaa löytyy. Vittu, onko maksettu? Joo. Ei mua. Onks Horstikin nyt mukana? No, en mä nyt jää Pekkaa vaimoksi tässä hommassa. Se on epäreilua kaikki. Älä vedä vielä Valtteri. Mä olisin vielä sustakin kenenkin kuva. Ei oteta kaikki korttia, sitten yhtä aikaa vedetään näin. Joo. Katsellaan vähän aikaa. Ei kukaan ei niinku tämmöstä skitsoilla vai. Ottaa itse katsoa. Oi vittu. Ihan kees. Ja onko se nyt niin, että voittaja saattaa ja lähtee pois tästä vai? Ei kun se on kautta. Pieni kortti. Eli vedetään kaikki yhtä aikaa. Kaikki yhtä aikaa. Pieni, niin se saa sen paskimman ja jos on sama, niin ne menee sitten jatkokierrokselle. Ai jos sitä on. Vittu kun te ootte meidän kannalla. No joo, heti katso. Otti tuolta niinku alta tuolla. Yöllä vaan jos jäässä. No sekoitti äsken nousi. Hyväs kun ei saanut purkaa sun sekoitus. Onko se nyt tää vai toi? No niin. Jos mä itse kuvat sitten. Mulla vedetään ne otsa. Mennään. Onko peres peli? Sille, että mahduttaisi kaikki samaan riviin. Sillä. Otetaanko niin, että Eetu aloittaa nuorta ja Valtteri ja vuorotella meiltä tähän vaan? Aina nostetaan kaikki yhtä. Kaikki yhtä aikaa, niin sitten ei tiedä, että kelle niinku. Joo. Kun sitten kun mä vedän, niin kaikki sitä jes! Mä olin, voi vittu. Ja toi ensimmäinen ja sitten lähtee. Ottakaa. Otetaanko N? N, Y, T, nyt! Vittu. Vittu on kyllä saatana iso kortti. Vittu, jumalautaa. Ei. Hyvä. Joo. Minä Vittu mä katsoin tuossa, että joo yseä. Ei jumala. aika hyvin kuvastuu tossa. No niin, sitten jatkokierros. Otapa siitä, että kuvia. Joo. Hei, ottakaa nyt saa. Lähdetäänkö nää takas matkaamaan? Ei, saitoin mukaan niin pakkaa. Kiva katsoa, kun kaikilla on kurkua ja akkaa. Niin. Mä katsoin, että kaikki on isoa. Sitten te nauroitte, mä ajattelin, vittu tulee 3 ja mä ajattelin, että nauraa mulle saa. Ei tule isoa korttia. Melkein kaikki muut suuteli mua. Horsti löyti kurkun vaan mennään. Ei, aika nappisti toiselle. X-työlästikaan näkyy. No joo, riskillä on. Welcome. Ottakaa tuota kans tähän sitten. Jaha. I have fun. Welcome. Mikä vastakkain? Mikä vähän lähemmäs se matuu? Kuva. Meillä ihan vähän näin näkyy. Joo. Näin. Pitäkää ne kortteja sinne hetki sitten. Nyt. Käännetään tänne päin. Käännetään keeskä. Ai vittu. Vaikea arvata. Joo, me saimme täällä. Mutta